Espera, espera, amigos. ¡Uy! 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 ¡Me han dado cuala! ¡Oh! Kyllä on. No kun patamon kiroilee, en minä. Minä en oo kerran ollut! Minä oon nukunut täällä! Minä oon yrittänyt minun unien! Moi! Mä olen karhu. Toivottavasti sä petaa moi tapaa meitä kaikki. Se olisi kovin mukavaa. Huh, hyvä, kiitos. Hyvä, mä ajattelin, että sinä torjut sen ja teet jonkun superhyökkäyksen, niin minä kuolen. Lepo, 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 sinne koko hepo. Jonnekin mennään tuonne. No niin, Patamon, kehity. Sinun täytyy kehittää. Mä käskin sinua kehittymään. Minä en tykkää. Kuvan ei kysynyt sinun mielipidettäsi. Oh, mikä tuo on? Etkö ennen nähnyt? No en ole. Tee siihen boom-pappuleille ja puppeli. Pippeli. Boom-pappuleille. Boom. Tämä ei oo toimi. Minusta tuntuu, että tästä ei saa paljon expaa. Täytyy mennä muualle. Sinun täytyy kehittyä, Patamon. Minä tahdon, että sinä muutut. Sinun täytyy muuttua isoksi, mahtavaksi enkeliksi, joka suojelee minua koko loppuikään. Ja sitten sinulla ei ole ainakaan tuota ärsyttävää ääntä enää. Laitatko sinä juuri, että minun ääneni on ärsyttävä? Kyllä. Siinä tapauksessa minä en ala. Minä lähden pois. Hyvästi. Minä lähden pois täältä. Et mene mihinkään. Tule takaisin. Sähän et mene mihinkään, kuule. Mä tapaan sut. Miksi sinä noin teet? Minä en voi juosta. Mitä? No sitten minä tapaan sinut. Mikä tuo huuto oli? Tää helkkari. Minä en tiedä. Kuole! No se on hyvin jännä. No niin, Patamon, mutta nyt me tuota noin olemme ihan hiljaa ja keskitymme vain siihen, että sinä muuttuisit. Sovitaanko näin? Okei. Ilman silti tuijottaa minun takapuoltani. Oh, hiljaa, kun sulla lähtee ääni. Joo. Ei minulla lähde ääni. Minulla on vain äänenmurros tulossa, koska minä aion kehittyä. Joo, hieno. Se on oikein loistava homma. Voisitko tappaa tuon kivimunin tuosta? Oi, miksi sinä hyökkäsit minun kimppuuni? Minun sattui kovasti. Ota tuosta. Minä en halua. Ota tuosta itse. Minä en kuole tuollaisista pienestä iskusta. Minä tapaan sinut siihen paikkaan. Minä en halua noita. Etkö sinä jo ymmärrä? Sinun täytyy ottaa ne. Ole hyvä. Minä en ota! Ota tästä kuule. Senkin saakelle kivi. Typerä lintu. Puuntavu. Oi, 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 oi. Minun naamani. Siihen sattuu. Miksi sinä kehity? Patamon, sinun täytyy kehittyä. Rauhoitu. Nyt kaikki ihan rauhassa. Rauhassa? Joo. Joo. Miksi sinä nuolet minua? Ai ai! Saakelin Patamon. Mihin tässä oikein pitäisi mennä, kun en minä tiedä. Missä me kehitämme sinut? Minä haluat, että kehityt Angemoniksi. Minä en tahdo. Päh? Minä en tahdo kehittyä. Sinäkin olet tuolla. Kaikki kukaan ei halua kehittyä. Minä haluan kehittyä. Kai kukaan muu ei halua. Minä haluan. Mutta kukaan muu ei halua. Minä haluan.
Mihin me olemme menossa? Me kerätään ympyrää tietenkin. Potkiva metsä. Metsä, joka ei potki takaisin, mutta jos sinä potki häntä, niin hän potkii sinua. Tyyn. Sieltä tulee potkiva ukkeli. Se on Kisamon. Terve. Mitäs Kisamonille laitetaan? Laitetaanko puumapule? Minä voin laittaa. Oi, miksi sinä hoitit? Tuo ei ole yhtään hauskaa. Eikö? Ei. Mitä? Mitä sinä teet? Minä pieraisin sen iskun olemattomin. Älä kuole, Patamon, älä kuole. Kuka väitti, että mä aion kuolla? Minä en kuole koskaan. Krollman, pelasta Patamon. Joo, minä tapan tuon olennon. Kukaan ei... Minä olen liosin. Kuten olin sanomassa, niin kukaan ei voi verrata. Eikö siis nojaa sama? Se kuolee, niin ei ole väliä, vaikka se kuulisikaan. Sovitaan, että se meinasi kuulla jotain hyvin hienoja sanoja. Joo. Patamon, sinä oot surkea, Digimon. Enkö mä olekaan paras? Et todellakaan. Ei auta. Minä en voi taistella tämän kanssa minun itsekseni. Okei. Selvä. Se oli hyvä tietää. Patamon, kuinka kurkkusi voi? Oikein hyvin ilmeisesti. Mikä Patamonilla on? Sillä ei lähde enää ääntä. Se ei pysty puhumaan. Minä pystyn puhumaan! Etkä pysty. On hiljaa nyt. Odotetaan, että kehityt Angemoniksi, niin sitten voit puhua Angemonina vain ja olla Patamonina aina ihan hiljaa. Minä en tahdo. Patamon, miksi et sä koskaan hiilaa itseäsi? Minä en tahdo hiilata. Anna mennä, Patamon, anna mennä. Mitä? Patamon, sinä olet aivan surkea. Patamon, mikä sua vai? Mä en enää luota suhun, Patamon. Mä en enää koskaan pelaa sunkaan. Eikö siis? Niin. Sä oot ihan surkea. Typerä, Patamon. Minä en ole typerä. On liian, kun sä kuolet jo. No antakaapa, kun minä näytän, miten nämä homma hoidetaan. Ei muuta kuin vaan tapellaan tällä näin. Hypätään tuonne, istutaan tähän maahan ja lyödään turpaan. Niin helppoahan se on. Ei mitään. Auttaa mitään. Helppoa. Niin. Hyökkäykseen! Miksi sinä kävit kimppuuni? Minä aina kysyn tätä samaa asiaa, koska en keksi muuta sanottavaa. No voisitko olla sitten vaikka hiljaa kenties? En voisi. Patamon! Mitä? Patamon! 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 Patamon muuttuu! Patamon! Patamon kehittyy! Patamon sinkaa! Mitä? Holy Angemon, tai Marina Angemon, miten vaan, Holy Angemon. Mitä? Hän muoto harppasi, hän muuttui suoraan Ultimate-muotoonsa. Miten tämä on mahdollista? Mitä sinä nyt aiot? Gate of Destiny, portti auki. Digiportti auki. Oh, hän kehittyi suoraan Ultimate-muotoonsa, hänestä on tullut lyömätön. Minä en ole enää se. Mitä? Tästä ulos. Ja sitten juostuksemme tänne näin, ja sitten tänne näin. Kyllä minä tiedän, mihin me menemme. Minä en halua enää kuulla sinun ääntäsi. Etkö sinä ymmärrä, Patamon? En ymmärrä. Miksi Kumamon on niin hiljaa? En tiedä. Minä haluan olla hiljaa. Minä olen hyvin rauhallinen olento. Jaa. Kaikkia kiinnostaa niin helkkarista. Minä olen mahtava Angemon. Angemon. Olen mahtava Angemon ja minä aion lyödä sinua minun kepilleni. Mitä? No en olekaan kuin mahtava, koska
Rookie-tasoinen Digimon taisi juuri torjua minut. Enpä minä olekaan niin mahtava. Taidan olla maailman surkein Angemon. Enjimon sama. Mitä? Kuka minua kutsuu? Enjimon sama. Miksi olette noin heikko Enjimon sama? Kuka täällä puhuu minulle? En tiedä. Te olette niin heikko Enjimon sama. Ai, minä kuolen. Vai se olit sinä, joka mulle puhui? Ikävää. Mutta näin sattui käymään. Onpa harvinaisen surkea Angemon, kun ei pärjää yhdelle saakeli Rookielle melkein. On niin surkea. Ja Patamo, miksi? Miksi näin? Minä en tiedä. Jos mä en puhu sulle, niin mä en kuule enää sun. Ei tuossa ole mitään loogista tuossa ole tuollaisessa ajatuksessa. Jos sä et puhu mulle, niin sä et kuule mua. Oletko sä nyt kuule mua, kun sä et puhu mulle? Minä en puhu sulle. Sä kuulet mut. Käydään vähän täällä parantumassa. Kiitoksia. Sitten käymme tallentamassa. Terve. No moi. Minä tulin tallentamaan. No kyllä mä sen näen. Haluan tallentaa. No tallennetaan. Juoksa, jaksaa eteenpäin. Nyt on kohtalon hetki käsillä. Selviämmekö me elossa edes bosseen asti? Tästä näin. Oho, anteeksi, älkää tönikö. Ai. Miksi sinä ne tönäisit minua? Minua. Kuka sinä olet? Miksi sinä röyhtäisit? Minä olen Komurimon. Minä olen tullut tänne tuota noin. Oi. Olen tullut tänne saamaan turpaani. Turpaani? Enjimon sama. Hiljaa. Enjimon sama. En tiedä mitä mä duunaan. Hyökkäykseen. Siitä saa. Minusta tuntuu, että minä en pärjää kyllä millekään bossille, koska minä en pärjää tälle Goblimonille. Tämä on kyllä minä pärjää, mutta aika tiukoille menee. Löitkö sinä minua juuri äsken, hyvä herra? No en. Oi. Todella surkea esitys. Pappadapadadaa. Protocol Forest. Juostaan tästä eteenpäin ja sitten kaadutaan. Mitä? Minotaru Mortemitia. Et pärjää minulle. Ha, tiesin sen. Hyökkää Growlmon. Hyökätään uudestaan. Okei. La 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 la. Minä olen Faraomon, tämän paikan suojelija. Minä. Okei, Digimon jumala jotain. Sitten minä haastan sinut. Sinä et näytä pelkoa. Minun täytyy varoittaa sinua. Minä olen voimakas. No ei me sitä tiedä ennen kuin me tehdään. Ei me sitä tiedetä ennen kuin me teemme sen. Anteeksi, huono suomi. Saat anteeksi. Oletko valmis? Nyt minä tulen täydellä voimalla. Okei.